Tervetuloa kanavalle. Käydäänpäs lyhkäisesti sitä asiaa läpi, että tässä 1.3. niin on taas 12 vuoteen niin tämmöinen presidentin vallanvaihto, eli toisin sanoen 12 vuotta sitten vaihtui ja nyt vaihtuu taas välillä. Niin tervetuloa Petteri keskustelemaan asiasta. Are you listening? Damn. Ennen kuin päästän Petterin ääneen, niin kerron vielä, että loppupuolella tulee pikkusen yhteenvetoa siihen, että miten Putin tulee suhtautumaan siihen, että Suomessa niin sanotusti valta vaihtuu, eli presidentti vaihtuu toiseksi presidentiksi, koska moni on, tai aika monta kommentoijaa on ollut tuolla, että nyt menee huonosti ja syttyy sotaa ja kaikkea semmoista. Katsokaapas loppupuolta, niin tästä tulee ratkaisu siihen, mitä silloin tulee tapahtumaan. Kiitos, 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 kiitos. Ja lähdetäänkö ihan sillä, että aiotko itse katsoa sen ohjelman? Mahdollisesti joo. Aha, okei, okay, joo, mä katson aika paljon ja mä tallennan sen kokonaan ja teen siitä sitten semmoisia lyhennelmiä jonkinmoisen määrän, riippuu miten paljon mä jaksan katsoa sitä, mutta minusta tulee mielenkiintoiset. Mä otan tässä semmoisen pointin. Mulle tulee kommentteja paljon siitä, että Stubb on huono presidentti ja nämä on poikkeuksetta, ihan poikkeuksetta nämä ovat Jussi Halla-ahon kannattajia. Siellä on semmoista haikailua. En tiedä, ootko sä törmännyt vastaavaan, mutta tuolla on valtavasti mulla kommentteja, jossa sanotaan, että nyt Suomi ajautuu sotaan ja nyt Suomi menee Eurooppaan ja Suomen rajat katoaa ja kaikkea muuta tämmöistä. Mitä sä oot tämmöisestä mieltä? Niin, no mä en oikeastaan nyt noiden presidentin vaalien jälkeen enää ole hirveästi katsonut. Kyllä mäkin aika aktiivisesti seurasin silloin, kun oli vaalit alla, että niin kuin mitä ihmiset puhuu. Ja varsinkin tuolla TikTokissa sitä tuli aika paljon vastaan, kun tein muutaman videon liittyen asiaan. Mutta mä oon sitä mieltä, että niin kuin sillä ei ole mitään väliä, ketä olisi presidenttinä. Että jos sota tulisi, että ei ketään presidentti saa ketään niin kuin olemalla presidentti niin sotaan. En mä toi niin kuin mun mielestä tosi outo käsite tai ajatus ylipäätänsä, ja se, että näähän on sitten ollut niitä, ketä ei ole halunneet kyseistä ihmistä presidentiksi, niin totta kai sitten obviously he haluavat sanoa huonoja juttuja vaan hänestä. Se on totta, ja sitten siis ne toiset lisäväitteet on sitä, että minkä takia ihminen, joka ei ole ollut Suomessa, niin voi tulla presidentiksi. No, Ahtisaari oli pitkät ajat ulkomailla, ja onhan Stubb ollut pääministerinä, ulkoministerinä, valtiovarainministerinä ja vaikka mitä, ja EU sitä ja EU tätä, niin ei se ole siitä kiinni, mutta siis näitä risoo se, että Jussi Halla-ahosta ei tullut presidentti. Ja voin vakuuttaa sen, että tähän tulee hirvittävä ryöppy taas vastauksia eräältä, en vitsin nimeltä mainita, siitä, että 6 vuoden kuluttua Jussi Halla-ahosta tulee presidentti. Mä voin suoraan sanoa, että ei tule, Suomen kansa ei tee sellaista. En sano, että se olisi virhe, vaan sitten, että siis Suomen kansa ei halua vaan Jussi Halla-aho presidentiksi. Ja sitten se, että tuli sota, niin sä oot ihan oikeassa. Mitään sotaa ei tule presidentistä riippuen ja johtuen, eikä muutenkaan, koska nyt on juuri olla Ruotsi on liittymässä NATOon ja meillä on kunnallinen NATOn Itämeri. Ja presidentti Putin saa painua sinne, minne pippuri kasvaa, tai sitten tuonne 6 feet under mieluiten, niin ei tule hyökkäämään Suomeen, ei tule hyökkäämään Ruotsiin, ei tule hyökkäämään Baltian maihin, koska ei uskalla. Joo, kyllä se on niin kuin, vaikka puhuttaisiin, että epätoivoinen ihminen voi tehdä epätoivoisia asioita, niin vaikka Putin olisi epätoivoinen, niin en mä nyt silti niin kuin näkisi, että hän olisi niin tyhmä, että hän hyökkäisi NATO-maahan, koska he eivät pärjää edes Ukrainaa vastaan. Juuri näin. Ja sitten jos he hyökkäisivät NATO-maahan, niin Putin tietää sen varsin hyvin, se olisi hänen loppunsa. Se olisi oikeasti hänen loppunsa. Siellä lähtisi monta hänen bunkkeriaan, niin lähtisi ilmaa ja jossain vaiheessa hän kuolisi siihen joka tapauksessa. Ja sitten kun tuli sekasolto,
niin sen jälkeen hänet tapettaisiin siellä ja hänelle käy, ja sitten voi olla, että Lukasenko menee perään tai sitten Lukasenko menee ennen sitä. Oletko sä kuullut muuten, kun sieltä tulee vaalit vuoden kuluttua Valko-Venäjällä, niin minkälainen systeemi siellä on, miten siellä ihmiset saadaan äänestämään? En ole tutkinut asiaa. Joo, mä olen katsonut. Se hulluus on siinä, jos et äänestä, niin sä voit menettää työpaikkasi ja kaikkea muuta vastaavaa. Se on ihan käsittämätöntä pelleilyä. Mutta siis vielä puutun tähän suomettuneisuusjuttuun, että mä en millään ymmärrä sitä, että Stubb ajaa Suomen EU:hun tai siis EU:n liittovaltiosysteemeihin. Mä olen odottanut, että jotkut ihmiset kertoisivat täällä, että missä hitossa se liittovaltio on ja milloin se tulee. Ei todellakaan tule tapahtumaan. Ja sitten, hei, yksi juttu. 1.3. 30% ihmisistä, ehkä 30, ehkä 60%, 40, 30-40% ihmisistä siirtyy Stubbin taakse niin sanotusti. Eli toisin sanoen, kun virkaan astujat on, niin presidenttiinstituutio on niin vahva, että siinä tapahtuu tämmöinen siirto. Ja sitten 6.12. niin tulee huomattavasti enemmän, eli 60% on sitten jo presidentin, niin sanotusti presidentin takana. Tämä on mun veikkaus. Joo, se on ihan mahdollista. Koen, että tiedät, mistä puhut. Joo, ja sitten yksi juttu. Tässä nyt joku sanoo, että ei ole hyvä presidentti, mutta ensimmäinen, jolla on kielitaito niin hurja, että sillä on 5 täydellistä kielitaitoa plus kyökki Italiaa lisäksi, niin, ja sitten vielä kielitaitoinen rouva. Ja tähän voi joku sanoa, että miksei Susanne Innestup ole vielä oppinut suomea. Hän puhuu loistavaa suomea, paljon parempaa suomea kuin meistä moni puhuu englantia. En edes yritäkään matkia, että saisin niin kuin puhuttua yhtä hyvin englantia kuin hän puhuu suomea. No voitaisiin kyllä joskus tehdä muuten englanniksi video. Voitaisiin me tehdä jo englanniksi se, juu, kyllä. Sellaista rallienglantia saataisiin Se on aikaiseksi, sitä. kyllä. Se on sitä. Kyllä se on sitä, mutta hei, oikeasti, niin katsokaa ihmeessä, 1.3. on virkaanastujaiset, ja siinähän menee, mä sanon sen lyhyesti, miten se kaava menee, eli toisin sanoen Sauli Niinistö, tasavallan presidentti siinä vaiheessa, ja sitten tuleva presidentti, niin lähtevät tuolta presidentin linnasta autosaattueena eduskuntatalolle. Eduskuntatalon edessä Sauli Niinistö tarkastaa niin sanotusti kunniakomppanian ja hänelle ilmoitetaan kaikenlaisia ja sieltä tulee tätä porilaisten marssia. Sitten mennään sisälle eduskuntataloon ja siellä sitten puhuu, jos mä nyt ihan väärin tajuan, niin eduskunnan puhemies eli Jussi Halla-aho aloittaa puheen, sen jälkeen puhuu Sauli Niinistö ja sen jälkeen puhuu uusi tasavallan presidentti. Ja sitten käänteisessä järjestyksessä mennään ulos eduskuntatalosta ja sitten Stubb tarkastaa kunniakomppanian ja taas samat porilaisten marssit ja siinä vaiheessa Sauli on sitten vähän taustalla ja sitten ajetaan ilmeisesti kai takaisin presidentin linnaan. Että tässä on se juttu kaiken kaikkiaan ja tämä kestää semmoisen 3, 4, 5 tuntia kaikkiaan. Olet tehnyt kotiläksysi. Mä kävin sitä edellistä videoa läpi, siinä on monta tuntia, niin mä tein siitä semmoisen yhdistelmän ja sitä on nyt joku 2,5-3 000 kertaa katsottu ja aika pitkiäkin pätkiä ihmiset on katsonut, niin mä suunnilleen tiedän, mistä on kysymys. Että siinä meni jokunen tunti, kun mä sitä tein. Joku voi ajatella, että mä oon vaan niin kuin se heittänyt tonne, mutta mä oon jokaisen pätkän huolella miettinyt, että mitä mä sinne laitan ja millä tavalla. Ja siellä puhuttiin hirveästi siitä, että mitenkä hyvät välit meillä on Venäjään ja miten niitä pitää vaalia ja missään tapauksessa emme liittoudu ja kaikkea. Ja tämä nauratti mua suunnattomasti, koska mä olin silloin jo Naton kannalla. Mitä sä sanoisit tällä hetkellä suomalaisille putinisteille?
Mä sanoisin, että jos te olette Putinin kannalla, niin miksi ihmeessä te ette mene sinne omaan ihanne maahanne? Miksi se täytyy täällä käydä urputtamassa? Kun siellä on asiat niin sanotusti teidän kanssa, teidän mielestä hyvin, niin menkää ihmeessä sinne ja todetkaa se tilanne. Siellä ei ole asiat kauhean hyvin. Se on vähän sitten, että sinne kun menee, niin ei välttämättä helposti pois pääse. Voi olla ja käy sillä tavalla kuin siinä Ikitie-elokuvassa, että nämä, jotka meni paratiisia perustamaan sinne Neuvostoliiton puolelle, niin kaikkihan ne siellä kuoli ja tapettiin. Eli tämä on Putinin systeemi. Putin haluaa päästä eroon kaikista, jotka on vähänkään epäilyttäviä. Nämä kommunistitkin, jotka sinne meni tekemään näitä tämmöisiä systeemejä, niin ne oli kanssa sitten lopulta Stalinin vihollisia ja Putin käyttää samalla tavalla niin kuin oma valtaansa niin sanotusti iväärin, eli tapattaa ihmisiä sen, kun No, kerkee Navalnin mukaan. se on sinänsä sääli, koska mä oikeasti jopa tarkoitan tätä, että Venäjä on ollut mun mielestä kaunis maa. On, ja suurmaa, siis Niin. valtava, sehän on valtava alueeltaan, mutta se on Niin. Joku, niin kuin, kansantuotteeltaan tiedätkö, surkea. Pietarikin, niin kulttuurillisestihan se on oikeasti siis niin kuin, se on nähtävä tosi paljon, ja ihmiset kävi siellä aikoinaan niin kuin, niin kuin matkoilla turistina ja tällaista, tosi paljon turisteja kävi kattoja ja tällaista näin, niin se on tosi niin kuin, silleen jopa sääli, että yksi, voiko sanoa yksi ihminen, ehkä voi Putin, on pilannut sen maan. Kyllä, se on totta, joo, kyllä, juuri näin. Ja, mä oon Pietarissa käynyt, ajanut läpi, tai se oli silloin toi eri nimellä, mutta mä oon päättänyt sen, että mä en ikinä mene sinne, vaikka Putin kuolisi, niin en mä silti mene sinne. Niin hieno se ei ole, että tämä sota on jättänyt sen verran kovat arvet, että mun mielestä saman tien voidaan pitää 10 vuotta taukoa niin, että ei ollenkaan pidetä yhteyttä tai ei ollenkaan niin kuin kauppasuhteita solmita. Plus sit just näin, niin kuin, että mitä tulee niin kuin urheiluun esimerkiksi, että on urheilujoukkueita, urheilijoita, huippu-urheilijoita, niin jotkut, ketä ei tue Putinin, mutta hei kuitenkaan saa sitten, niin kuin, eihän Venäjäkään voi mitään maajoukkojen lätkää olla missään mukana tällä hetkellä. Ei sekä siinä, ei tuolla MM-hallikisoissa voi olla, ja ainoastaan tennis käy tällä hetkellä, golfkin saattaisi käydä, mutta mä en tiedä, että golfareita ei Venäjällä taida olla, en ainakaan muista ollenkaan, mutta kaikissa muissa lajeissa niin on aika lailla niin riisuttu venäläiset pois, ja Venäjä, Putinhan syyttää siitä, että tämä on niin kuin vainoharhaisuutta ja politiikkaa ei pidä yhdistää urheiluun, mutta Putinhan haluaa politiikan urheiluun ja hän haluaa, että Neuvostoliitto, eli nyky-Neuvostoliitto, eli Venäjä menestyy. Eli siis tarkoittaa siis sitä, että hän haluaisi, että mukamas urheilu olisi erikseen. Siellä oli politiikka Sotsissakin vahvasti mukana, vaikka mitä sanotaan. Se on totta, mutta näin se yksi mies voi hajottaa Lego-talon. Kyllä, juu, ja siinä on se paha puoli, että siellä jopa 50% tai ainakin 30-40% alkaa jo epäillä sitä, että sodassa ei ole mitään järkevää, mutta silloin sitten 50% sellaisia, jotka A, ei joko osaa lukea, tai sitten ne on pelkästään sen Putinin propagandan varassa, ja siellähän muutetaan kaikenlaisia asioita nyt koko ajan niin, että kukaan ei saisi tietää mistään, ja mä en viitti tähän luetella niitä kaikkia Putinin hirveyksiä, mutta mun mielestä hänet tuomitaan, jos hänet saadaan joskus tuomittavaksi Haagiin, niin hän saa noin 500–1500 vuoden elinkautisen, eli ei ikinä pääse pois. No, tämä mielenkiintoista kysymys on tämä, että kun mehän pystytään täältä Suomesta käsin netin kautta lukemaan vaikka Jenkkien uutisia, vaikka Kyllä. Espanjan uutisia, mitä, mutta voidaanko me lukea, mitä ne oikeasti kirjoittaa siellä Venäjällä? Voidaan, paitsi siinä on tietysti se venäjän kieli, niin kyllä me saadaan niitä No se, luettua. että mitä ne, olisi mielenkiintoista nähdä, mitä ne syöttää sinne niin kuin Venäjän media.
heidän No, kansalaisille. mä tiedän aika paljonkin siitä, mitä ne syöttää, ja siis nehän on kaikki valheellisia systeemejä, ne syöttää Mutta olisi kiva sinne. niin kuin nähdä ihan niin kuin Juu, konkreettisesti se, että. niin siinä on vaan se, että kun sitten se pitäisi kääntää se teksti ja kaikkea tämmöistä, mutta siis tosiaan joka päivä sitä tai siis tämmöistä niin kuin väärää systeemiä sieltä levitetään niin paljon kuin keritään. Se on aika muisti. Joo. On se aikamoista, joo. Ja sitä ei tiedä, että jos Putin syrjäytetään tai syrjäytyy tavalla tai toisella, niin sieltä tulee samanlaisia tyyppejä todennäköisesti vastaan, ja Medvedevistä ei ole yhtään mihinkään, että siitä irvaillaan sille, että se ryyppää koko ajan, ja nämä Paskovit, Peskovit, Lierovit, Lavrovit ja muut on. Ai niin, vielä hei, tähän vielä semmoinen. On ehdotettu, että Venäjä erotettaisiin YK:sta kokonaan. Se olisi tärkeää, koska silloin se menettäisi turvallisuusneuvoston paikkansa ja siinä olisi Suomen paikka iskeä. Niin. Eli Suomi siis pääsisi tilalle siihen turvallisuusneuvostoon, jossa Venäjä aivan turhaan on nyt tällä hetkellä. Hei, mutta tämä oli siis tarkoitus olla näihin presidentinvaaleihin liittyen, tai siis Joo, tää tähän. lähti nolla. Tämä lähti vähän lapasesta, mutta siis tämä virkaanastujaiset oikeasti on siis perjantai 1.3.2024, tätä tietysti katsotaan vähän myöhemminkin näitä juttuja. Kiitoksia kaikille, jotka ovat katsoneet tähän asti. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja käykää kurkkimassa vähän Petterinkin kanavoita TikTokissa ja muuallakin. Jep, juuri näin. Kiitoksia. Kiitos ja moi. Morjes.